Hyvää iltaa, hyvät ystävät. Tervetuloa Karuselliin. Karusellihan pyörähti itse asiassa käynti jo viime keväänä, kun sadat lapset lauloivat Itämeren aalloilla. Tuomaristo kuunteli heidän laulua ja katsoo varmuuden vuoksi vielä heidän esityksensä videolta. Ja sitten valitsi näihin loppukesän kahteen semifinaaliin yhteensä 24 laulajaa. Ja tänään tässä ensimmäisessä välierässä laulaa 12 tenavaa. Ja tuomaristo on tietysti kokonaan lähes uusiutunut. Tuomariston puhetta johtaa suomalaisen musiikkikasvatuksen suuri persona, pianotaiteilija Meri Louhos. Hänen vierellään moni instrumentalisti, laulaja, laulun opettaja Martti Metsäketo. Ja seuraavana taiteilija, joka Titin alle myötä on laulattanut tuhansia suomalaisia lapsia, Riitta Korpela. Ja muusikon taustan omaa myöskin Silja Lainin myyntipäällikkö Esa Marttinen. Ja vielä hänen vieressään taiteilija, joka on merkittävästi vaikuttanut siihen, että suomalainen kansanmusiikki on tänään siinä asemassa, jossa se on. Eeva-Leena Sarjola. Ja aplodit tulevat vierestä pieneltä meriassistentilta. Noin. Ja tuomariston sihteerinä on Tea Nurmi, Aura Viikko. Ja laukkaavien hevosten ja laulavien tenavatähtien pitäjästä, tai nykyään tietysti kaupungista, Orimattilasta tulee kilpailija numero 1, Emmi Strandman, ja hän kertoo meille ekasta koulupäivästä. Yeah.
Kun vuodet vierivät, niin tuolla laululla kyllä voittaa varmaan vielä Emmi-palkinto. Ja laulaja numero 2 tulee sieltä Tunturin kuppeesta. Rovaniemen maalaiskunnasta Kampsuherra ja Oiva Arvolan maisemista. Hän on Marko Salo ja laulaa meille Pienestä ystävästä. Sellaista tunturikoivun sitkeyttä oli tuossa Pohjanpojan viimeisessä venytyksessä. Mä muistan, kun Turusen Timppa aikoinaan 90 kesällä kertoi, että tätä laulua, nimenomaan tätä kolmatta säkkeistöä, hän ei pystynyt laulamaan sen takia, kun hänen oma koiransa oli kuollut maksatulehukseen. Mutta sitten hän vuosien myötä otti ammattitaidon pelliin ja sitten se sujuu se kolmaskin säkeistä. Ja nyt tulee sitten laulaja numero 3. Hän tulee Ilmajoelta Pohjanmaalta. Hän on Katarina Mäki ja kertoo, että syvälle sydämeen sattuu. Ei kukaan musta välitä.
vaan kiusaa. Mutsi hei, mä tahdon uuden videon. Tiet sä mutsi, missä meidän paija on? En lukea, en tahdo tavata, en sydäntäni avata. Mutsi hei, mä en mee enää kouluun. Usein on vaikeaa elämänsä aloittaa, niin pienillä siivillä lentää. Vai kuinka kaskee, kelle sen kertoisin syvälle sydän. Kun alas painuu, koskee paha, lääkettä on siihen löytää. Kiusaajat saapuvat, näytäs voi alkaa, koskee kun sivusta vain sitä pois leikeistä toisten. Pikkut sorrot, pikkut prinsessat, kahta aikuisiksi kasvavat. Ne kostaa, et sydäntä voi niiltä ostaa. Vai kuinka kaskee, kelle sen kertoisin syvälle sydäntä. No Virtasen iskästä ainakin tietää, että hän on ollut kotona Kuusankoskella paljon, koska on ehtinyt säveltää ja sanottaa pojalleen Tomille kilpailukappaleen. Minun ystäväni ja Tomi Virtanen.
eipä taida Suomessa olla lastenlaulukisaa, jossa ei ainakin yksi osallistuja opiskelisi tuolla Lahden Lotilan musiikkiluokilla. Niinpä meilläkin seuraava kilpailija Jaana Ronkainen lähtee laulamaan ja Finlandersin pojat tuolla ovatkin ottaneet musiikkiluokan malliin nokkahylut esiin. Jaana Ronkainen ja Lentäjän poika. Tien päähän jäin ihmettä katselemaan. Kone kaunis kuin lentäjän muusta tehty yllytti moottoreitaan. Minä ihailin villiä voimaa. Minä nöyristä lapsista nöyrin. Ja kun moottorit ampuivat sankarit matkaan, jäin seuraavaa odottamaan. Mukava, että suomalaisen kupletin esittämisen perinne saa jatkajia. Seuraava sävelmä toki aikanaan tuli suuren valtameren takaa, mutta tarinan iski Suomessa mestari Reino Helismaa. Lauri Honkaniemi Loimaalta viheltää nyt käyntiin Meksikon pikajuna. Sierra Madren takaa kulkuun juusto möllöttää. Ensin luokan vaunussa uninen on tunnelma. Matkustajat, miehet, naiset, kaikki tarkkuvat. Silloin vauhti hiljenee ja melkein pysähtyy. Missä lienee pysähdyksen syy? Jarrut pyöriin kirskahtaa, vaunun ovi aukeaa. Sisään syöksyn kaksi miestä mustan puhuvaa. Isopat, gangstereita molemmat, kumpainenkin suurta reikä rautaa heiluttaa. Kädet ylös tsenkliman, huutaa käskyn terävän, isopat ja pari kertaa kattoon laukaisee. Viisainta kun jokainen nyt lompsa naukaisee, kuula sille joka kenttelee. Vastustaa ei kukaan voi, pikku peten vartioi, iso
kilpapatkun evakuoi sormin tottunein. Sormukset ja kukkarot, medaljongit, lompakot, matkalaukut, rosvo myöskin tutkii yksin tein. Mitään uhreille ei jää, saalis toiveet ylittää, pikkupete hohottelee kohti kurkkuaan. Miehet lyödään tainnoksiin, mut naiset viedään pois, lempimättä en nyt olla pois. Jymissevän nauru soi, isopat nyt aprikoi, kumppaninsa sanoja ja kohta naurahtaa. Okei, niinpä tehdäänkin, saamme kelku haaremiin, viedään likat piilun luolaan Sierra Madretaan. Silloin vaunun loukosta, herrasmiesten joukosta, Hidalgo nyt esiin astuu, sanoo senjores. Meille tehkää mitä vaan, mut naiset säästäkää, muuten teistä kehnoista jää. Seuraa hetken hiljaisuus, ehdotus on outo uus, haan nyt naisten parvessakin syntyy kohinaa. Vanha piika muuan kas, 50-vuotias, vaatii puheen vuoroa ja heti sen myös saa. Silmät pihaa leimuten, tasajalkaa hyppien, Hidalgolle kiukkua nyt ryhtyy purkamaan. Mitäs herra suutaan, soittelee märäilee, me tehdään niin kuin rosvot määräilee. Pukeja tehdään niin kuin rosvot määräilee. Hyvät ystävät, ainakin kuutena kesänä, parhaana jopa 3 kertaa, mä olen esittänyt talonmiestä. Ja nyt kyllä luovutan talonmiehen viitan tämän vaativan vaatteen tuonne Finlandersbandin trumpetistin Karin leveille harteille. Ja siirryn itse katsomon puolelle katselemaan ja kuuntelemaan, kun äetsäläinen Jonna Jalonen laulaa meille Kerrostalon rockibändistä. Let's go.
Kilpailija numero 8 on Suomen pienimmän kaupungin suuri poika, Fredrik Åberg. Hän tulee Kaskisista, tai Kaskisilta, miten nyt lienee oikein sanoa, laulaa meille Hymyhuulista. Viime vuonnahan karuselikisan voitti Sara Lahtinen. Hän lauloi muun muassa Tyytyväisestä Santerista ja tämä sävelmä toki kuuluu myös Porvooseen. Ja sieltä on sitten tähän välierään tullut Minna Eskolasen meille laulamaan. Oh,
sateella sammakko naurattaa. Lätäkön reunalla nyt laulattaa. Suihkun ilmaisen ottaa iloiten. Näin on tyytyväinen. Seuraava kilpailija on Henni-Liisa Stam Vantaalta. Moi moi vaan Henni-Liisa ja otsatöyhtö. Jos lyö Jari Sillanpään sydän kiihkeästi bum bum bum, niin Jasmin Lindgrenin oululaissydän lyö vähän rauhallisemmin malliin pom pom pom. Pom pom pom. Yeah.
linnat pääskyjen. Onko pisaroita saanut rakkauden? Nyt vuoksi pojan silmien. Oon tyttö pieni ja tiennyt en, et mikä meni pieleen tunsin sen. Kuka kiirellä pui luokse kukkien, kun näet on pojan suloisen. Kun pyörällä hän tietä polkee, niin kuuluu klon klon klon. Kun pihalla hän ohi kulkee, mun sydän sanoo pom pom pom. Pom pom pom. Tässä laskeskelin Jasminen svengatessa, että ainakin 42 kertaa laulettiin, että pom pom pom, siinä sydän pompotteli. Näiden lastenlaulukisojen historian aikana on laulettu ystävyydestä, on ystävän laulua, on ystävyyden laulua, on pientä ystävää ja minun ystävääni. Nyt lauletaan tosi ystävyydestä. Joanna Kupiainen, ja hän tulee tuolta Puistolan puolesta ja hänellä on tosi ystävä. Hyvät ystävät, nyt on sitten tämän kisan jännittävin, mutta myös toisaalta ankarin hetki, sillä tuomaristo on tehnyt päätöksensä ja seulonut tästä 12 taitavan laulajan joukosta 4 finaaliin, mutta otetaan lievennykseksi vähän tätä Finlandes-musiikkia, karuselitunnari. Ja Meri Louhos, tuomariston puheenjohtaja, vihdoinkin 2 vuoden jälkeen. Kiitos. Ai, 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 ai. Ensimmäinen laulaja, joka lähtee finaaliin, on kotoisin Orimattilasta Emmi Strandman. Emmi Strandman.
Toinen laulaja lauloi Sydämeen syvälle sattuu. Katariina Mäkinen Ilmajoki. Minun ystäväni ja Tomi Virtanen Kuusankoskelta. Hän lähtee myöskin finaaliin ja neljäntenä sinne lähtee vantaalainen. Moi moi vaan, Henni-Liisa Stamp. Kaikki laulovat upeasti. Oli mukava tehdä yhteistyötä näiden nuorten taiteilijoiden kanssa. Me tapaamme toisessa välierässä viikon kuluttua. Hei!